Jaahas, missä sä nyt ollaan? Täällä on aika monen meteli, että hyvä, tää vähän huutaa, että kuuluu. Ja sataa. Ollaan Manilassa. Tässä lentokentän vieressä Savoy-hotellissa. Tänne tulee yksi kaveri tuolta, joka on käynyt Filippiinillä lomalla, niin Kari tulee käymään. Ja oottelin häntä, että sä käydä ulkona tänään ja sitten huomenna suomalaisten ilta täällä Makatissa saa Wok of Taiwan ravintolassa. Kaikenlaista. Tuli tänne vaan niinku viikonlopuksi nyt katselemaan suomalaisia. Sellainen meno. Ja tää on tällainen poikien viikonloppu, niin mikäs tän nimi olikaan? Sapana Breeze, joo. 3 euroa tämmönen pieni hässäkkä. Tällainen Sapana tämä rommi on tosi hyvä ja edullista täällä, niin tämä nimikkobaari tässä. Tässä on kaikenlaista. Mutta tosiaan tämä Sapana Freeze, 3 euroa. No terve terve! Nyt ollaan täällä Määränpäässä eli Manilassa, Makatissa. Mikäs tää hotellin nimi olikaan? Tää oli... No, se jääkö arvoitukseksi. No tässä ihan Burgos ihan vieressä. Tämä on Polar Street, joka on sama missään tämän illan juhlapaikka, eli Wok of Taiwan ravintola, joka on suomalaisomisteinen, tai ainakin suomalaisen manageroima Samin Beton kanava YouTubeensa. Tarkistakaa se. No savolaista härskeä menoa siellä. Ja moottoripyöräilyä ja suoraa puhetta. Tossa kävi eilen illalla syömässä Isakajahan meinaa Japanissa ja Koreassa niin baaria. Niin siellä oli aika edullinen olut. Alle 1,5 euroa ja sitten raameni tosiaan 2,5 euroa tuo raamenkeitto. Niin se oli hyvä tämmöiselle köyhälle matkamiehelle. Älkää huoliko, en mä ikuisesti tule olemaan köyhä, mutta tällä hetkellä vielä olen. Ensi viikolla ehkä jo miljonääri. Eikä enintään pesoisa, mutta pääsis ihan läppäin. Mulla on tää tulossa tää ihmeellistä. Tämä on tosiaan tämä Polar Street, niin ei ole se kaikista vilkkain katu tässä. Mutta on tässäkin kaikenlaista hihasta nykiä välissä. Ei tää niin, että sä vähän syrjäsät sä tuosta pääkadulta, niin ei tää niin paha tämä Burgos, että päivässä aikaa varsinkaan. Illallahan täällä sitten vähän on menoa ja ammattilaisia. Mutta tuntuu, että kun kävi tuolla siinä joku espanjalainen ravintola muuten. Joo, kun lukee Bienvenido, eli tervetuloa. Kävi ihan Burger Kingissä aamiaisilla, niin siinä vieressä pöydällä istui joku nainen. Ja se kokea haki katsekontaktia siinä. Niinku silleen aggressiivisesti. Ja se oli ihan oikea nainen. Niin mä ajattelin, en usko, että on semmonen ihan perustyttö ollut kyseessä. Mun kokemuksen mukaan aina kun nainen pyrkii juttelemaan, niin se on joku ammattilainen. No tuossa on tuo Wok of Taiwan. Ja kello lähentyy nyt kello 7, niin siellä pitää olla suomalaisia paikalla. Katsotaanpa, että ihan pikku vilaus, kun se kävelee vaivikkaan tosta. Katsotaan, onko siellä ketään. Se Riipisen Pasi olla myös siellä. Muita tyyppejä nyt en välttämättä tunne, mutta ulkona ei istu ketään vielä 7 alkaa ja nyt on kello 7. Tämmönen kaljaistoskeluilla vaan. Jos ette tiedä, missä Wok of Taiwan on, niin se Handlebaaria vastapäällä. Handlebar. Legendaarinen prätkäbaari. Mutta lopetetaan tähän kuvaaminen hetkeksi, että ei viitti ihan kysymättä kuvata ihmisiä. Joo, mennään sisään. 50 pesoa, eli jotain 75 eurosenttiä olut vielä 8 asti, kello 7 nytten. Ei oo jätket täällä vielä
Walk of Taiwanissa, mutta kai nyt se jossain vaiheessa ilmestyy. Jos jossain vaiheessa tilata myös tästä jotakin. Eli Walk of Taiwan, eli taiwanilaista ruokaa. Täällä löytyy kaikenlaista. Eikä ole hirveän kallistakaan, aika semmonen ok hinta Manilan keskustaan verrattuna. Keskiannos vaikka tästä sanotaan, että tämmönen niin semmonen 5,5 euroa. Joo. Okei, nyt päästiin pelipaikoille, niin ollaan täällä suomalaisten juhlassa, joka on videolle suostunut, ovat tässä nyt. Niin, mitäs kuuluu, kamut? Ja tässä on muuten kuuluisa... Ei me olla sun kamuja. Mutta hyvä kuuluu. Joo, hyvä. Mutta on uskollisia seuraajia. Joo. Joo, uskollisia seuraajia ollaan, mutta ei kamuja. Joo. Tässä on muuten Finhawksin perustaja Antti. Tai yksi niistä, niin. Joo. Terve vaan. Kiva tutustua. Pasi Riippinen, legendaarinen. Täällä ollaan. Joo. Ja täällä ollaan Tommin kanssa, mikä on aina privilegia. Noniin. Eli tässä oli paljon enemmän sakkia aikaisemmin. Osa kävi vähän aikaa ja sitten yksi naispuolinen osallistuja, kiitos hänelle. Ja joo, jatketaan tästä johonkin muuhun paikkaan tämän jälkeen ja katsotaan mitä raportoitava tulee sieltä. It's raining in Manila. It's raining in Manila. Tietää laulun. Mä oon menossa nyt tähän seuraava päivä siitä happeningista ja ilta venyy silleen omalta puolelta. Kyllä kaverit on fiksumpia lähti kotiin aikaisemmin, mutta mä jää sitten kiekkumaan tonne kanapaikkaan vielä andoksiin. Mutta ei siellä myös olutta, että mä vaan siellä jo söin parit kanaateriat ja kokista. Mene tähän Walk of Taiwanin nyt taas illalliselle, kun siellä on se kaljapromo ja sitten siellä on tuo Sprite Absolute promo myös. Ja mä mietin, että nyt lauantai-iltana, jos sitä ottaa jotakin kuppia hieman, niin siinä säästää parista pesua, kun siellä istuu. Ja ne ruuakki on aika hyviä. Että tilaanpa jotakin tänään syötävää, eilen en tilannut mitään. Joo, katsotaan minkälaista siellä on. Tosiaan 50 pesua niin on 8 astetta oluet. En tiedä mistä asti 8 asti, mutta kuitenkin 8. Halvempaa kuin 7. 50 pesua, eli se on jotain ehkä 75 €. Tervetuloa vaan seuraavaan päivään täällä sunnuntai-aamu Manilassa, Makatissa. Tässä on sellainen aita. Joku koko ajan näyttää, että menee monta sata metriä täällä. Niin taksiajat tuosta vierestä tiedä pitkin ja tööttää. Siis silleen, että hei, tuuksa kyytiin? Mä mietin, mitä sen päässä liikkuu, että mä kiipeätän ajan yli vai mitä? Oh. Manila äänekäs ja likainen, mutta tämä itse asiassa tosi leviä kävelykatu. Leveä, missä mä oon kävellyt Manilassa. Ja tallettaa vähän rahaa tilille, kun käteisenä kaikki tällä hetkellä, että saa maksaa tuon hotelli yhden yön lisää. Sitten ehkä Riipisen Pasin kanssa kahville tässä vieressä on semmonen rikkaiden asualue, niin siellä on joku semmonen puisto, missä on meininkiä sunnuntaisin tai viikonloppuisin. No arvakkaa, oliko siellä sitä Cash Accept Machinea. Täällä sitä sanotaan sitä Cash Deposit Machinea tai tallennusautomaattia. Kamiksi eli Cash Accept Machine. No ei tietenkään ollut. Koska ei täällä voi luottaa mihinkään tällä saatanan p***ssä. Onkin hienoja rakennuksia, mutta voi vertaa tää Koreaan, niin ei kyllä hätkäätä yhtään. Tai muuhunkaan Aasian maahan. Vietnami voittaa heittämällä myös ainakin tää kaupunki-infra. Täällä luonto on kyllä parempaa kuin Vietnamissa. Merenalainen luonto. Joo. Tässä lähettyvillä on muuten semmonen
talo ollut aikana kuin Gilarmi, joka on Armi Kuusela, entinen tämmönen hotelli tai asuntola. Se on jo kuulemma purettu, mutta semmoista suomalaista historiaa tässä alueella. Aviomiesen kanssa oli iso bisnes. Kaikenlaista. Taas kerran tuli todistettua tämä kuuluisa sanonta täällä, että mikä ei toimi, mutta kaikki aina järjestyy, niin 3. yrittämällä ihan prima seteleillä otti sisästi. En saa jo harmittaa välissä, että onnistuuko tää ollenkaan. Joo. Minäpä aamiaiselle nyt. Oli eilettäänkin istumassa iltaa siinä Walk of Taiwanissa ja oli hyvät ruuat, ei siinä. Ja mukava ilta. Siinä istui sitten filppariporukka siinä vastapäätä siinä ravintolassa, niin tuntui, että se yksi känniäjä halusi huomiota, niin tavallaan semmonen pikku lapsi, että se halusi ulkomaalaista huomiota. Se sanoi, että hän on BIR, eikö BRIsta. Sitten mä, että niin, onko se BIR, se BIRI, se mikä Bureau of Internal Revenue, eli se verotoimisto. Mä kerään näitä veroja näiltä liikkeeltä, niin että sieltä kuulemma ja sit se alkoi selittää jotain, että onko mulla viisumia ja mikä sun viisumi on ja tosi huonolla englannilla, yllättävän huonolla englannilla niin filppariksi, joka kuulemma työskentelee varsinkin tämmöisessä toimistossa, niin pitäisi käydä kouluja, juuri sitä englantia opittu, niin se yritti niin jotenkin päteä siinä, että viisumihommalla ja sitten mä, että niin, turistiviisumilla täällä joo. Ihan kun se kuulus hänelle, niin se halusi olla tämmönen niin virkamies, joka kuulustelee siinä. No se. Sitten mä kysyin sille, että usein mun pankaalan, että mikä sun nimi on visaajaksi, kun se oli kuulemma varai se tyyppi, niin se puhuu visaajaa. Niin sitten se meni hiljaiseksi, se ei muistanut omaa nimeä, tai ainakin se tarjoilija sanoi mulle, että ei se muista omaa nimeä. Hetken päästä tuli sitten, aika humalassa oli se, mutta niin se hämmästi, kun päästä osasi visaajaa jonkun verran, niin joo. Mutta siis se, sitten siitä leppykö mä niin vastailin sen kysymyksiin, niin mitä vaan, osa totuuksia, osa ei. Ja sitten kun mä antoin sille vähän huomiota, onpa täällä kuuma muuten. Antoin vaan huomiota sille känniselle. Sit se oli semmonen, että halus kamuuksia kaikkea. Mut tuli mieleen semmonen 5-vuotias, joka haluaa huomiota niin silleen, että hei, kato mun piirustusta. Niin tää oli kiva ilta siellä Walk of Taiwanissa, kyllä suostelin sitä paikkaa silleen, se on ihan rauhallinen aika. Ihan hyvässä hinnassa, ei liian kallis kai. Katsotaanpa, onko se seuraava lokaatio auki sitten. Nyt ollaan matkalla sinne, oli se nimi Salcedo puisto. Se Pase asuu siinä lähellä. Täällä ei niinkö nää sähkölineet roiku. Kiva nää. Mä kaatin tätä hienostoaluetta. Ihan siisti. Tossa oli vieressä niin siistein Andox, minkä mä ikinä nähnyt. Ihan uudessa talossa. Ja Andox on mun lempi kanapaikka täällä Filippiineillä, niin tuli heti semmonen fiilis, että täällähän voisi viettää aikaa. Kivan näköisiä rakennuksia. Tuo Facade on aika siisti tässä. Täytyy sanoa, että tää on kyllä siisteintä asuinaluetta, mitä mä oon filppareilla nähnyt. Vähän niin tämmöistä vanhempaa taloa ja sitten ihan ultramodernia vierekkäin. Ja siisti yhdistelmä. Ja sitten täällä on hyvät kävelykadut, voi niin kävellä. Joka on harvinaista Filippiineillä, niin joo. Mennäänpä tuolla Salcedo puistoon, missä Pasin kanssa on tapaaminen, niin tämä eri Pasi, mikä oli Koreassa, tää on Filippiinien Pasi. Tämmönen Filippiinien asiantuntija asunut 40 vuotta täällä varmaan. Pitää semmoista kuin Patriado-blogia. Käykää tsekkaa se
Tää on ihan niinkö vetää vertoa mille tahansa eurooppalaiselle suurkaupungin tämmöiselle keskustalle. Mä en oo ikinä käynyt ennen, että sä makatin tässä hienostoalueella. Aina ollut siellä nurjemmalla puolella. Joo. Mäpä me istumaan tonne ja katsot, jos se ilmestyy se Pasikin sinne. On siistiä, ei oo roskaa, ei oo kerjäläisiä juuri yhden nää vaan saattaa. Sitten haittaa silleen. Vanha ukko siinä oli 7 ees, mutta tää on ihan todella. Kyllä täällä viihtys silleen, että ihan oikeasti. Kotitalon tuolla kattoterassilla niin tämmöset näkymät. Nyt en kurottele laaja yli, ettei kamera vahingossakaan tiputtu nyt. Tässä sauna tässä tuolla. Voin ehkä vilausta näyttää sen teille hetken päästä. On komiat näkymät kyllä, joo. Tää voisi olla mistä tahansa aasialaisesta suurkaupungista tämä näkymä oikeastaan. Tässä on tää sauna, missä nyt on kiuas vähän hajalla, mutta se tulee ihan pari viikon päästä kuulemaan. Se uusi kiuas. Eli Sauvon kiuas. Tämmönen ihan pala Suomea täällä Manilassa. Olisi kiva kokeilla, mutta joku toinen kerta sitten. Joo, tässä tosiaan todiste, että on Sauvon sauna. Tehty Sepunsaarella tuolla Maktanilla, mutta suomalainen yritys. Tässä vieressä on tämmönen toinen sauna, joka on se vanhempi filippiniläinen sauna niin sanotusti, joka ei enää käytössä. Niin tässä Pasi kertoi äsken tuon jännän tarina, että tämä on se kiuas. Niin tämä on tehty tuosta teollisuushallin lämmityslaitteesta sille, että se lähtee se iso putki tuosta ylöspäin. Lämmitetään ilmaa jostain syystä. Sitten ne kyhäsi tommoseen korinuille kiville. Ja sitten kattokaa tuo sähköliitäntä. Ei herra jumala. Mutta sitten se mielenkiintoinen osa tässä se, että kyllä se kuulemma toimii tuo, mutta tässä on yksi naula tässä seinässä. Asiassa se on tässä kohdalla. Niin se on lyöty sen naula suoraan sähköjohon läpi. Niin silloin kun tuossa istuu ja sitten märkänä nojana tuo seinään, niin saa aina semmoinen sähäri. Kun eilen kuulin tuolla suomalaisten juhlassa, tai perjantaina, että täällä on Pasilla semmoinen sauna, mistä saa sähkäreitä, niin tarvittiin tätä vanhaa saunaa. Ei sitä uutta. Niin sen takia hankkivat tuo sitten sen uuden Sauvon kiukaan. Nyt on Pasin kanssa rupatellut semmoista 4 tuntia ja ollaan tässä, tai olen Pasi lähti kämpille, että Makatin keskustassa tässä hyvällä asualueella. Mikä tämän nimi onkaan, niin mä luulen, että ehkä se Armi Kuusellakin asuu tällä aikoinaan. Mutta täällä lasi-ikkuna tuossa ravintolassa, en mä tuohon viitin mitenkään mennä kuvailemaan sisälle. Mutta tosi hyvänäköisiä rafloja tässä. Mä tykkään näistä puista. Ja sitä on todella sivistynyt. Ihan Euroopan tasoinen, ellei parempikin. Tosi kiva paikka siis. Asua ja elää. Ihan... Tää on semmonen miellyttävin paikka Manilassa, missä mä oon ikinä käynyt. Sen mä voin sanoa. Joo, nyt mä tiedän samaa. Tässä on tää puisto, missä tavattiin. Tää kuulemma tämä on niinku vanhan rahan paikka. Että sitten se BGC, missä aina hehkutetaan tuolla YouTube-videolla se uusi asualue, se on uusrikkaiden. Mutta tämä on se vanha raha. Mäpä menen tästä. Ja täällä asuu näitä poliitikkoja ja yhteiskunnallisia tärkeitä ihmisiä. Tuossa on jopa koirapuisto. Dumakelessa ei taida olla koirapuistoa. En ole nähnyt ainakaan. Koirat on yleensä semmosessa pikkuhäkeessä, joka on todella surullista.
todella kivan näköistä seutua kyllä. Voisin kuvitella, että täällä viihtyisin ihan hyvin. Tämän Pasin kanssa juttelin, niin yksiö voi saa 30 tonnilla, eli vähällä 500 eurolla. Ja varmaan se siitä lähtee, että 50 tonnia, ehkä 2 makuuhuonetta voisin kuvitella. Että mun tapauksessa tarvitsisi olla 4 makkaria, niin se on ehkä 70 tonnia jo. Kävin tässä kahvilla tässä ravintolassa. Mut sitten alkoi janottaa niin paljon, että piti muutamalle oluelle lähteä. Ihan pikkusen kalliimpia nämä juomat tässä Makatsin keskustassa. 15 pesoa kalliimmat kuin Dumaguetissa. Kyllä mä Pehmosen puhuin, että ihan sama hinta oli kassalla, vaan näytti sillä hyllyssä, että olisi enemmän hintaa. Mutta 66 pesoa tuo vodka Sprite. Tuo kassa vaan. Mä katsoin, mitä se jää laskemaan, kun se siinä jähmettyssä. Mä sanoin, että 34 pesos, niin 66 pesoa maksoi tuo juoma. Mutta se oli luullut, että se 100 oli 1000, se oli tonniseteli. Sitä se mietti. Se näyttää, joo, se oli tonniseteli. Se oli tonniseteli, mutta ei se sitä uskonut ennen. Siinä oli kuitti väärin laitettu, että tonniseteli annoi, mutta se sanoi, että no, tässä on oikeat vaihtorahat 34. No. Pitää olla rehellinen. Rehellisyys maan perin, mutta onko se sittenkään näin? Musta tuntuu, että rehellisyys ei ehkä peristä maata kuitenkaan. Mutta minä pysyn rehellisenä. Kävelemästä tänne. Ei tässä 800 metriä tonne takas tuohon, missä Motsan Burgos Streetin vieressä. Mutta tässä on tämä Filippiinien siistein Andoksi. Tää on ihan varmaan Andoksi, siis tämä Andoks kanapaikka, niin en ole näin hienoa Andoksia kyllä nähnyt. Tää on kyllä siisti. No. Tääkin jotenkin Andoksiin liittyvä homma tämä viereinen, mutta uusi brändi tämä Always Open. Tää on siistiä Andoksi kyllä. Kyllä mä tossakin viihyn, mutta sitten mä viihyn parhaiten niissä kämäisissä paikoissa. Joo. Makati on tämmöstä. Täällä vaan niinkö pari puolta, että on se Burgosin semmonen kämäinen, no nurjempi puoli, mutta enemmän hauskaa. Ja sitten on tuo siisti kehittynyt Makati, missä oltiin Pasin kanssa tänään. Siellä kyllä toimii ihan niin kuin Euroopassa ja viimeisen päälle asiat. Tai siis Suomessa sanotaan näin. Tossa kävi aamiaisilla Mäkissä tänään, niin en menisi uudestaan siihen ikinä, jos tietäisi minkälainen odottelu siellä on. Yläkerrassa on asiakaspaikat ja alakerrassa älytön härdelli. Siis siinä tulee enemmän noita grabbitilauksia, eli ruokalähettien tilauksia, kuin oikeita istuvia asiakkaiden tilauksia, niin se saa jonottaa. Siellä oli yksi ihminen mua ennen valehtelematta yli 20 minuuttia seisoo siinä. Ennen kuin saan tilauksen sisään ja sitten siinä oottelee sen 10 minsaa vielä. Ei se mikään pikaruokala enää ole sitten. Joo. Mutta oli silloin, kun oli aamulla nälkäinen, niin siinä hetkeen mulla oli ehkä vähän, tämä video alussa vähän känkkäränkkää siinä päällä, kun en ole syönyt mitään ja piti käydä laittaa vähän rahaa sinne pankkiin, niin ja sitten vihdoin saa Burger Kingit on vieressä, niin se on aina aika tyhjillä. En tiedä mistä se johtuu. Ehkä siitä, että siinä on 20 pesoa tyyli halvempi se aamiainen, mutta siinä Mäkissä siis. Ja täällä on paljon korealaisia, joka on tosi hyvä homma. Ne tuovat hyvää ruokaa aina mukana ja laatua. Korealaisia rafloja siis. Huomasin tuossa Makatin tuolla hienolla alueella, että siellä myös kaikki automaatit oli toiminnassa. Että ei ollut semmoista, että joka kolmas toimii niin kuin Dumaguetissa. Joo. Ei mennä tuohon autolle.
Tuossa on Burgo Street ihan tuolla. Siinä ne menee. Jokainen ottaa tilasi. Vois mennä toi Izakayaan nyt illallisella ja sitten lopettaa video siihen ehkä. Mä menen siihen tuohon raamenkeitolle. Se on alle 3 euroa se raamenkeitto, niin hyvä hintalaatuisuuden. Taidaan päätyä tähän, mikä otettiin viimeksi, mutta sitten mä lisään siihen tätä possunlihaa, niin se on semmonen 5 euroa sitten. Tämä näyttää olevan aika paljon sitä lihaa. Tässä voi myös ostaa tää soijamuna. No kyllä tuo mulle riittää tuo ihan hyvin tuo. Izakaya ja baari. Kaikenlaista grillitikkua, tippuun paljon euroja. Kanariisia. Joo, mutta nyt mä menen tuolla ihan raamenilla. Toivottavasti toimii. Tuli pöytään ja tässä on tätä possusuikaa, tätä grillattua possua. Tässä on paljon sitä niin kutsuttua umamia. Vois voida kyllä tilata tähän se kananmunan myös kilkeä, että ei ne lihat näytti paljon isommilta siinä kuvassa. No näillä mennään nyt. On ihan hyvä ilta ja pala. Riittävä mulle. Tää on tuttu mesta, se on tuo Kupana Cafezza eesä. Näkyy tuolta vähän ja sitten tämä se... No tää on se kuuluisa seiskapsa kaikki. Nämä prostituoidut pörrää ja sinne kun minä ostaa vettä ja mulla tuolla on pisse, niin herran jumala, että ihastaa nyt, että siellä oli... No. Niin, mikäs tämä olikaan tämä? Kupana Cafe nykyään omistaa vissi se värikäs amerikkalainen paikka, mikä se onkaan. No kuitenkin, niin mä valitsin tämän paikan niin tähän loppuintroon niin tietyillä kriteereillä. Ne voi niille paljastaa teille, mutta joo, tuli tää muistikortti täyteen, niin mä tarvitsen sanoa, että mä valitsin tämän loppupaikan tai intro niin tietyillä kriteereillä, joka tulee niin monesti extempore. Saattaa olla väsynyt naama, kun meillä on niin syvälliset keskustelut Pasin kanssa, niin siinä niin tämä mun aivomassa ei riitä Pasin kanssa väittelyyn, niin siinä väsyy tämmönen pieni mies. Niin, haluan kiittää kaikkia osallistujia tänne Suomi-bileisiin täällä Manilassa. Tällä hetkellä en muista kaikkia osallistujien nimiä, mutta muistan kasvot. Ja oli mukava ilta. Ja sitten otetaan uusiksi joskus. Mä lensin tänne Manilaan just tämän happeningin takia ja sitten oli myös tämä frendi täältä Oulusta, joka kävi Filippiineillä ja kävi Palavanin reissun. Kari myös, terveistä Karille vaan. Niin. Meillä oli torstaina hyvä sessio myös juteilussa tuolla Manilassa, niin oli 2 asiaa. Kari on täällä ja sitten kaikki nämä Suomi-Manila-tyypit. Niin, anteeksi mua. Joo, no nyt se on. Joo, mutta ei mulla ole mitään syytä, miksi mä valitsin tämän paikan. Mutta että tää on lähellä tää hotellia ja sitten istun tähän. Herran jumala, melkein 2 euroa ollut. Siis ihan ryöstöhinta. Joo. Mutta pidintä puheitta, niin kiitoksia videon katselusta ja ensi kertaa.